Apu. Sen jälkeen tuntuu, että... Olisi tärkeää Mervolalle levypallo, mutta sitten huono syöttö. Ja näin aisa ja... Vastaa palon. Kotti pyytää pallon sisään, Hirvosta vastaa, mutta ei se Osborne katkaise. Osborne itse! Pallo pelataan Osbornein, Osborne ottaa kolmas piste, ei toi ja laittaa laudan kautta. Kokeiliin. Ei tiennyt, että sai noinsa kosketuksen palloon. Ennen se pelata itsensä uut. Osborne kaatuva hyppäri ilmaan, hieno liike Aisea. Osborne tulee vahvasti ja... Katea sai palloa. Wilson ajelee itse loppuun asti, kun Osborne... Sieltä jaloistaan Riak. Kori hait nopeasti toiseen päähän. Parkaa sitten sivuraajan väärälle puolelle. Osborne. Lattian kautta hitse takaa oveen. Syöttö vielä sisään. Ja sieltä. Osborne. Kolmonen ilman kättä vasta. Sinne menee. Se Osborne hyppyyttää Skinner ja nousee step back kolmoseen ja laittaa sen. Nyt saatiin kiinni, niin sitten taas tulee joku tämmöinen menetystä vastaava ja momentum katoaa. Pallon menetys oliko ensimmäinen Kouvoille ja näin Isaiah Osborne. Henry hyvin tuossa tilanteessa mukana. Pallo palautuu Osbornen käsiin, Osborne vastaan Sarsevits, Osborne rimalle ja... Kun Holm Osbornelle, Osborne, Shepardia vastaan, lähtee heittoon, ensimmäistä neljännestä, Osborne, ajaa loppuun saakka, me siinä hyvä. Osborne, floateri, kyllä tekee ison screenin, Osborne. Osborne, täpöllä screen, jälkeen oma heitto, mutta perhe. Laihonen, joka on rahakaarelle. Osborne, kolmoseen. Ja Isaiah Osborne. Tulossa kentällä Valar. Saarijärvi. Ja Saarijärvi ahnaasti korille. Osborne. Mervonen tulee vauhdilla, mutta Mervolalla on vielä enemmän vauhtia. Pihlajamäki kuitenkin saa täpättyä sen pois. Ja Joe Williams. Antaa sitten luokattoman syötön ja Isaiah Osborne nousee ilmojen teille. Pallon hinten on menossa, on tulee Osbornin laidalle erinomaisesti. Blomgren, vähän kompuroi palloon, Osborne korja kohti, ilmaan ja alaspäin. Ja palaa omaan. Osborne, juniori vastaan, sen jälkeen tulee seinä nimeltä mentorin vastaan. Ennen kaikkea on todella fyysinen takamies. Osaa heittää, pystyy donkkaamaan. Ja katsotaan mitä siitä siellä. Hirvonen, Osborne, kääntää kulman, haastaa korin, löytää Maluachi, Maluachi! Tulostakin, toisessa päässä Osborne, pelaa sinne törmäys paremmin. Eroa 4, Rougeau. Peruttoman Osborne ja vastaan Osborne torjuu. Ei noin helpolla tulla, Lave painaa toisen suuntaan kovaa kyytiä, Blomgren, hänet blokkaa Osborne. Käsien kautta eteenpäin Thomasille, Thomas Edwards, ja hänet torjuu Osborne. Jopsettelee vielä. Niin sanottu liikkuu kikkuu. On noussut valkopaitoja vastaan. 8 pinnan takaa jo asemasta. Kouvojen pallollisen puolustaja ja toisaalta nuo keskimatkan kakkoset on ehkä ne mitä annetaan. Niihin jälkeen vauhdin pois tuosta hyökkäyksestä. Osborne on hyvä 3 pinnan. Hetkeksi huilaamaan. Kun Osborne kuittaako? Ja Bobs levy palloon. Bob työntää Osborne vastassa. Ja Osborne rajulla prosentilla. Osborne! Karvoselle. Gilder korinalle. Peel ei tänään. Kriiniä tarkaa pöllä. Osborne pieni rytmin muutos. Kaatuva hyppäri ilmaan. Kaatuva hyppäri pohjaan. Johto on 25. Osborne kolmonen. Pohjaan ja virhe kaupan päälle.
Osborne on muuten opettanut kolmoset tämä mies tässä tällä kaudella. Yltänyt yli 10 pisteeseen ja 10 levypalloon, kun sitten lämpöisenä on yli. Kova kilpailija ja huolimaton syöttö herralla Osborne. Haastaa Raitaseen ja käy viimeistelemään. Jenkkifutis passi suoraan Osborneille interceptioniksi ja Osborne purjehtiin toista. Copeland hakee pitkällä syötöllä. Zach Thomasia, mutta Osborne on oikeassa paikassa oikein aikaan. Tuleeko lopulta eroa? Yli 30 pistettä. Nyman torjutaan. Hänen vaihtuu pöllä. Lavet kiertää kenttä. Peintissä makasia, kun pallollisen puolustajan seurasi.